Hyvää iltaa, hyvät herrat. Tänään käsittelemme ympyrämittaria, joka on vuosien saatossa jalostunut analyyttinen työkalu. Edellisestä videosta poiketen tämä on täysin oma ideamme. Sydänkäpymatriisihan oli lainattu eräältä amerikkalaiselta herralta, jonka videoon löytyy linkki aikaisemman videomme tiedoista. Ympyrämittarin perusajatuksena on, että kun jokin asia tai ilmiö menee yli, tulee sitä täysin hyväksyttävää. Tämä pätee loistavasti moniin asioihin, kuten esimerkiksi ruokaan tai kaikennäköiseen tekotaiteelliseen skeidaan. Mittarin perussuureena on tällä kertaa epäesteettisyys eli rumuus. Listaamme seuraavaksi ihmisten pukeutumiseen ja tyyliin liittyviä asioita ja täydennämme mittaria suhteessa näiden asioiden rumuuteen. Ensimmäisenä hiukset. Me kaikki tunnistamme päältä pitkän ja sivulta lyhyen tai jopa kalin hiustyylin. Seuraavana silmälasit. Nykypäivänä on muodikasta käyttää mummovainaan jäämistöstä löydettyjä televisioruudun kokoisia pullonpohjalaseja. Kyseiset lasit kuuluvat kuitenkin 60-luvulle, eivätkä muotitietoisen nuoren ihmisen nenälle. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Siispä seuraavana onkin vuorossa pensselit, kalapuikot, nusarit, amikset tai räkäjarrut, eli yleisimmin viiksinä tunnettu ylähuulen karvoitus. On vain yksi Tom Selleck. Vaatteet ja yleinen hapitus. Nykypäivänä on trendikästä näyttää hieman pummilta. Vaatteista on vaikea sanoa, onko ne hankittu Kirpputorin jämälaarista vai kalliista merkkiliikkeestä, sillä konkreettista eroa on vaikea paljaalla silmällä havaita. Kirsikkana nykymuodin rupuisen kakun päällä on joka hittin vastaan tulijan selässä keikkuva Fjällräven reppu. Ja tässä kohtaa palaset loksahtavat kohdalleen ja olemme luoneet hipsterin. Kuten huomaatte, mittari on kiertänyt täyden kierroksen ja osiensa summana hipsteri onkin vain vähän ruma, eli oikeastaan aika hieno kokonaisuus. Ympyrämittari on yksinkertaisuudessaan monimutkainen työkalu erilaisten ilmiöiden tarkasteluun. Se antaa hyvän yleiskatsauksen ja suuntaviivat, mutta tuloksen analysoinnissa voi syntyä vivahde-eroja riippuen tulkitsijasta. Eli makuasia sanoo mustiko muniasnuola.